Ei se. Vasta tää lamppukin huono tähän kameraan. Tuo on tommonen. Ottaa se taskulamppu mukaan. Ai saatana, täällä on ahasta. Ei kyllä Lassi tänne ois mahtunut. Ai saatana. Ai vittu, tonne pitää ryömiä alamäkeen. Mä en muista, että tää on tämmönen paikka. Ai saatana. Joo, on tässä vähän ahasta. Helposti. Sä oot niin pitkä, että sä melkein pääset sieltä suorilta. Tuliko haava? Kuinka paha? No näytä kaveri. Voi jos.